kiinni. Se reissun Kojamo tässä nyt vavassa. Siimaa on niin kuin näette tosta noin, niin hävinnyt semmonen 100 metriä. 100 metriä ensitärtistä. Joo, nyt on hyvä kala. Nyt on hyvä kala. Nyt saa olla aika rauhassa. Mun pitää ottaa niitä vapoja sun eestä pois. Joo, mut nyt täytyy vaan katsoa, meillä on siima nimittäin aika vähissä. Lähetään perään. Nyt on aika vähissä siima tästä kelasta, mutta... Pysyykö kireellä, jos Joo, kyllä. Joo, pysyy vaikka kelaan sitä lähemmäs. Kala ei ole vielä käynyt ainakaan kertaakaan pinnassa. Nyt tulee hirveetä vauhtia kohti. No, nyt pysähti. Nyt on semmonen kala kiinni, että jos tämä tulee ylös, niin se on Riielin pojan enkä. Uitko tänne päin? Äsken ui tosissa, niin kuin nyt lähti taas uimaan. Mutta ei ihan rauhassa vaan, kyllä mä sanon kelalla. Mä sanon sit, jos se lähtee uimaan niin kuin tosissaan lujaa. Nyt pitää vaan ottaa nuo 2 vapaa vielä tosta pois. Nyt pysähti. Onko se kala vittu, kun se on paikalla siinä? Se ei ole paljon virtaa. No nyt voin Pennanen sanoa, mun vähäisellä kalastuskokemuksella, jos tää ei oo kala, niin Niin kyllä se ainakin jumputti, kun tuo vapaa. Ihan huolella. No, eihän tässä nyt ole kahta puhetta, etteikö tää oo kalaa. Noniin, nyt pysähti. Nyt voit ottaa ne 2 vapaa pois. Ei, nyt se lähtuu matalaan sivulle, eikö lähtee? Joo. Nyt tulee aikamoista vauhtia ylävirtaan. Nyt ottaa tonne. Nyt lähti uimaan tonne toiseen suuntaan. Nyt ei oo enää hirveen kaukana kyllä. Mut se ottaa kohta lähöt. Pikkasen löysään kitkaa. Se nimittäin nyt on puntti tossa, niin nyt ottaa. Se on nyt metrin päästä pinta. Joo. Kohta ottaa semmoista lähöä. Nyt on kitka löysä. Sitten sitä lähetään. Joo. On hyvä kala. Joo. Tää on ihana soundi mun korville. Katsotaan sieltä lasit on vittu päällä. Painoit pitkään. Paino. On päällä. Kuuntele Pike tätä räikä ulinaa. Se taas vetii tommosen 100 metriä. No joo. No lähtehän tästä siimasta. Niin. Helvetin kaukana taas. Ei me toho... Ei, koskeen me ei sitä oteta. Ei, siis kovaa virtaa ei päästä. Ei tää on taas takaisin sannu matalampaa. Ei tää vielä se 10 Kojamo on, mutta on tää useamman kilon kala. Kumpi haavi vai koukku? No katsotaan, kunhan ensin nähdään se kala. Nyt junttas johonkin. Lähti irti. Oli jonkun kiven takana tai jossain. Nyt kolistelee nimittäin. Siinä on joku iso kivi nyt, minkä takana se on. Joo, nyt pian vaan siinä. Mieluummin alaspäin kuin ylös.
vielä mennyt kuin 5 minuuttia, kun mä pääsin seuraan. No niin sitähän mä just tässä sanoin. Jotenkin oli semmonen kutina, että tulee käymään tuossa tällä puolella sitä kovaa virtaa. Nyt lähti taas tulee kohta. Mikäs vapaa tää oli? Oliko tää se sama otti? Nyt himma. Onko se kummalla puolella se näytti? Mä en muista, että kumpi se oli, mistä se päräytti. Mä tein sen siitä perheestä. Joo. Vihreämmissä punainen se lanka. Joo. Nyt himmaat taas vähän. Nyt lähtee. Se hakee yhteistyön kovaa virtaa. Joo. Antaahan pojan väsytellä itse. Ei tässä mitään muuta nyt, kunhan se olisi vaan sen verran hyvin kiinni. Sitten jos sykevyö olisi nyt, niin mä sanoisin, että mennään tuolla 130 heittämällä. Nyt lähtee, tulee ylöspäin. Joo, ei tässä on vielä ei oo kiire, se tulee nimittäin hirvetä vauhtia nyt ylöspäin. Joo, nyt himmastaa. Tossa se huomaa, että ei kyllä venettä pelkästään, se oli niin lähellä äsken. Joo, nyt on puntti taas jo ylällä. Joo, nyt on ihan lähellä. Nyt katsotaan, vaikka se ei ota tonne veneen alle. Vieläkö näkyy kalaa? Ei näe yhtään, minkä kokoinen se on. Joo. On se... Näytti tuhkot pitkä, kun oli toi... On se hyvä kala, se on. Tossa näkyy. On hyvä kala. Joo. Miten ois, kokeillaanko... Kyllä se vielä ottaa lähöt tosta. Ottaa. Ei se ei se vielä valmis kala oo kyllä. Nyt katot, että haavia vetäis vaan siihen. Vitsi, tää on hyvä kala. On, kato, kun pyrstökin on noin kaukana siitä. No. On. Se on varmaan 4 kala. Tää. Nyt vois niinku ruveta... Haavia ajattelemaan. Niin. Jos oot sen lähellä, niin tuunko sinne taakse sillä haavilla? No, jos sä pääset tonne pääsemään siitä suoraan. vasemmalta puolelta. Sitten pitää vaan valua tämän mukana. Joo, no sit se valuu taas. Se on noin lähellä. Kato, mutta otetaan vielä hetki tässä näette, jos se vielä innostuu lähtemään. Nyt se melkein sai se kohtaa. Joo, nyt elä vedä. Nyt voit mennä perään, jos pääset. Vittu menee veneen alle. Elä ota vielä. On. Ihan sit vasta, kun tiedät varmasti, et saat. Pennanen! Yes! Mikä se on? Onko se taime? Ei, lohi se on, mutta niin, mitä sanot painosta? No, kyllä se 4 on. Ainakin. Sehän voitais tässä nyt... Mulla on puntari siinä pussissa. Ottaa niin... Antaa siihen kameralla vähän. Semmonen sieltä nyt nasahti perhoja. On se pennanen, vaan mä sanoin, että siinä on soutumiehen vikaa.
soutumiehen vikaa tuossa kaverissa. No se ei auta muuta kuin havu ja perkele. Sammuta video ja... Mutta nyt voin sanoa, että Naami Suvanto 2012 ensimmäinen lohireissu Torniolle ja tämmönen kala. Yes!